kilpailuhytty numero 10 lämminveristöryhmä ajomatkana 2620 metriä. Enintään 16 000 euroa tienanneille. Ajetaan ohjelman mukaisena osallistujat auton siivekkeiden takana ja autoliikkeellä. Tähän päättyy tämän keskiviikon ravitapahtuma Vermossa, mutta viikon kuluttua jatkamme taas. Lämpimästi tervetuloa kello 18. Viikon kuluttua keskiviikkona Vermon seuraaviin raveihin. Nyt kymppilähtö 100 metriä starttiin. Lähtö on hyväksytty ja keskeltä numero 4 Citta della Evo avaa parhaiten ja avaa johtoon. Paikan johtavan takaa saa haettua itsellensä numero 2 Gambler Hoss ja kolmantena jonossa numero 1 Red Caviar. Sitten neljäntenä 9 Shelby Ray, sen rinnalla toista rataa ensimmäisenä 8 Limax Hector, tämän perässä numero 3 Gliding Star, toinen ulkona, sisäradalla viidentenä numero 5 Piece of Pressures. Kuudentena jatkaa sisäradalla kutonen Where is my mind, on nyt itse asiassa toisella ja on kolmannessa ulkona, niinpä sisärataa viimeisenä 7 BVT Gabriel. Täyteen tulee ensimmäinen 500 metriä ja tapahtuu numero 4 Citta della Evo ja Pekka Korpi jatkaa se johtovaljakkona 16.7. Mennään avauspuolikas, kakkonen Gambler Horse johtavan takana, yksi Red Caviar jonossa kolmantena, neljäntenä sisärataa pitkin 9 Shelby Ray, viidentenä numero 5 Piece of Pressures, toisella 8 Limax Hector tulee vasta neljännen sisärataa hevosen rinnalla. Ja sen takana toisessa ulkona 3 Gliding Star, toista rataa seuraavina 6 Where is my mind ja 7 BVT Gabriel. Kun vauhti on nyt varsin maltillista, takasuora avautuu, lähtöä jäljellä runsaat 1700 metriä. Ensimmäinen kierros on pian täyttymässä numero 4, Citta della Evo, ollessa johtohevonen. Citta della Evo on saanut rauhoittaa vauhdin mieleisekseen ja on itsekin rauhoittunut johtopaikalla. 1000 metrin väliaika ainoastaan 21.5. Johtavan takana numero 2 Gambler Hoss, toista rataa ensimmäisenä 8 Limax Hector hiljalleen lähemmäksi kärkeä. Sisärataa kolmantena jatkaa numero 1 Red Caviar, neljäntenä 9 Shelby Ray, viidentenä 5 Piece of Pressures, toista rataa toisena 3 Gliding Star, kolmantena 6 Where is my mind ja neljäntenä 7 BVT Gabriel. Kolmannelle lähtee numero 3 Gliding Star ja hakeutuu etusuoran auetessa toiselle radalle numero 4 Citta della Evo tuntumaan. Kaksi Gambler Hoss jatkaa johtavan takana, nyt 8 Limax Hector toisessa ulkona, sisärataa kolmantena 1 Red Caviar, perässään 9 Shelby Ray, sitten 5 Piece of Pressures sisärataa pitkin viidentenä, toisella radalla kolmantena 6 Where is my mind, ja neljäntenä numero 7 BVT Gabriel, kun viimeinen kierros on pyörähtänyt vauhtiin, ja se on pyörähtänyt vauhtiin numero 4, ja Citta della Evo jatkaessa tuulen halkojana. Toisella numero 8 Limax Hector jätättää, ja sen takana menettää asemansa 6 Where is my mind, laskeutuu taustalla sisäradalle, kolmannelle kohottautuu 6-7 BVT Gabriel, molemmilla paljon matkaa kärkeen. Kärkeen, jossa numero 4 Citta della Evo on tullut takasuorelle viimeistä kertaa, sen takana jatkaa numero 2 Gambler Hossa, sisäradalla kolmantena 1 Red Caviar ja toisella radalla ensimmäisenä numero 3 Gliding Star. Toinen tonni täyttyy, tapahtuu Citta della Evon johdolla 18.2 lukemat kellossa. Red Caviar on vaihtanut neljänneltä sijalta nyt toiselle radalle Gliding Starin perään, jatkaa kuitenkin samassa takaisin sisäradalle, kun 4 Citta della Evo johtaa. Sen takana sisärataa pitkin numero 2 Gambler Hoss, toisella 3 Gliding Star, 1 Red Caviar uudestaan toiselle ja maalisuoran autessa kärki nelikko on tehnyt karkomatkaa muihin, seuraavana 9 Shelby Ray. Red Caviar hyökkäykseen kolmannelle ja samassa johtavan takaa vaihtaa numero 2 Gambler Hoss toiselle ja ohitus yritykseen numero 4 Citta della Evo rinnalle, mutta yritykseksi se jää, nimittäin Citta della Evo irroittaa ja irrottaa tyylikkäästi. Gambler Hoss on kyllä selvästi toisena, kolmantena numero 1 Red Caviar. Ilta päättyy Pekka Korven ja Citta della Evon voiton juhliin, sitten Gambler Hoss ja sitten Red Caviar, Citta della Evo. Viimeinen 500, 14.0. Kilpailut ovat päättyneet. Kiitoksia, hyvä raviväki. Hauskaa, että olitte tänään seurannamme ja toivottavasti myöskin viihdyitte. Vermo jatkaa viikon kuluttua keskiviikkona taas kello 18. Nyt jäädään odottelemaan viimeisen lähdön maalin tulojärjestystä ja voittajaesittelyä. Hyvää ja turvallista kotimatkaa, hyvää viikon jatkoa.
Ilta on päättynyt Citadella Evon voittajaksi vahvistamiseen ja tuloksella 18-3 ottaa Citadella Evo tämän vuoden toisen uransa viidennen voiton. Rokka Group Oy ja Horsepoint Oy ovat Ruotsin rekisteröidyn Tamman omistajat. Pekka Korpi valmentaa ja ohjasti. Ja Citadella Evon kasvattajat kerrotaan vielä. He ovat Anna-Mari Sipilä ja Dimitri Heedman. Onneksi olkoon. Citadella Evo ja Pekka Korpi. Ei tarvii vaihtaa. Ja Pekka sanoi, että no ei olisi vaihdettu muutenkaan. Onnea Pekka Korpi. Kiitos. Kerro Pekka tästä hevosesta. Tämä on ihan mielettömän kyvykäs, mutta ne laukat on sotkenut tosi paljon uralla. No joo, tämä on pikkusen semmoinen yliyrittäjä, että vähän on liian paljon ohjilla. Mutta luokkaa on kyllä aika hyvin. Eli se johtuu sitä innokkuudesta. Onko se nyt tasaantunut sitten niin kuin rutiinin myötä? No ehkä se vähän on, mutta kyllä se toi suku on mikä merkkaa siellä, että kyllä se on vähän semmoista sukua, että nämä on vähän meneviä, varsinkin tammahevoset. No jälki on murskaavaa sitten, kun se ravimaittaa. No kyllä, tällä on hyvä luokka ja tämä on hieno hevonen katella. Pekka, sä oot käynyt ohjastamassa pitkin maailmaa. Kerro sun ihan alkutaipaleesta, mitä muistat sun ensimmäisestä ohjastustehtävästä? No joo, mä ajoin semmoilla Suomen hevosella, se oli meidän oma hevonen kuin Pokali ja Kokkolassa ajoin sillä ensimmäisen kerran. Mitä muistoja? No ei kyllä menestystä tullut, että se on vähän meni silloin samalla kuin nyt, että ei tahdo tulla sitä menestystä. Älä höpötä sen jälkeen menestystä roppakaupalla. Lämpimät onnittelut Pekka Korpi ja Citadella Evo. Kiitos. Onnittelut vielä Citadella Evo ja Pekka Korpi ja onnittelut kaikki muutkin tänään Vermossa voittajaksi yltäneet hevoset ja niiden tausta voimatta. Tulla järjestys viimeiseen lähtöön 4-2-1, Gambler Horse toinen, Red Caviar kolmas. Tässä ihastellaan vielä Citadella Evon ja Pekka Korven menoa etusuoralla kunniakierroksella. Ja viimeisen lähdön tototulos. Voittaja kerroin Citadella Evolla 1.80, sijoittuminen 1.34, 3.39 ja 1.74. Kaksari kerroin 16.71.